Työelämästä by Tomi. Ja. Joka päivä, kun sä nousit aamulla duuniin, niin ei se tarkoita semmoista, että se on aina niin kuin Rainbows and Unicorns-tyyppistä juttua, vaan semmoista, että pääsääntöisesti aina kun menee duuniin, niin on hyvä fiilis mennä sinne, eikä silleen, että ottaa aina aivoonsa homma. Se on ihan selvä asia, että kun aina kun sulla on läheisiä, niin niiden kanssa jutellaan melkein kaikista asiasta. Mutta jos se läheinen on semmoinen, että se vaikka ymmärrä sitä tiettyä substanssia, vaikka no sanotaan, että jostain, mistä taas asiasta koodaamisesta tai vaikka podcastien nauhoittamista tai tämmöistä, että ne lähipiiri kyllä tukee, mutta se ei välttämättä ole semmoista tukea, mitä itse tarvitsee, että se pitää olla tarpeeksi oikeasti oikealla tasolla, tarpeeksi syvällistä. Tiedän yrityksiä, joissa se on järjestetty sillä tavalla, että hakija saa itse päättää, että haluaako mennä vaikka kahville tai lenkkipolulle tai tulla sinne haastattelukoppiin hikoilevaan, että et saisi annettaisiin ehkä vähän vaihtoehtoja, koska eihän kaikille toimi kaikki. Ei ollut ihan sitä, mitä olisi halunnut tehdä, ja sen oikeastaan huomasin vasta sitten siellä työssä, kun tein sitä, niin että siinä mielessä nyt niin oli ihan oikea niin lähteä sitten eteenpäin. Joo, eikä se, siis tämä on taas tämmöinen, mitä jotkut sanoo kanssa, että ne pelkää sitä, että CV:ssä näkyy, niin kuin, että on lyhyitä työsuhteita, mutta mun mielestä sekin on semmoista, että minkä voidaan niin pistää romukoppaan tämmöistä ajatuksista. Nykypäivänä sille ei mitään väliä, sillä niin kuin, että se oleellisempi asia, että tietää että syyt, minkä takia on tehnyt näitä, pystyy näin kertoa kokonaisuudesta. Kyllä. Siitä. On sitten siellä töissä, joku asia vaivaa, niin pitää uskaltaa mennä sanoa sitten heti. Joo, mun mielestä se kehityskeskustelu on muutenkin siis terminen jo semmoinen, että okei, saadaan sitä käyttää, mutta voi herran jumala sen. Mun mielestä tärkeimpiä asioita siinä on, että ensinnäkin se siellä firmassa, työyhteisössä pitää olla luottamuksen ilmapiiri. Mistä sä oot tutustunut niihin ihmisiin, niin sun pitää nähdä vähän vaivaa. Edes sanoa moi. Se voi olla siitä, että sanot moi, mitä kuuluu. Se voi olla, että se keskustelu ei välttämättä sillä hetkellä lähde mihinkään, mutta se voi olla myös sitä, että juttelette sen jälkeen niin kuin puolen vuoden päästä koko ajan. Mulla on paljon semmoisia ihmisiä. Me ollaan kaikki täällä sen takia, että on LinkedIn, ja sen takia me ollaan tässä. Kyllä. Kaikki on mahdollista. Työelämästä. Työelämästä by Tomi. Ja Jani. Ja vierailemme tähtenä minä, eli Niina Moilanen. Jee. Jee. Tuli hyvä.